Katsotaan tässä vähän minkälaisia ensiapuvälineitä meillä on mukana tuolla päivystyksissä. Tässä on tämmönen kiinteän ensiapupaikan välineistö, mikä kulkee tämmöisessä pakissa meillä mukana. Täältä kun avataan, niin tästä aukeaa tää päänäkymä ja täältä nyt sit löytyy laatikoissa kaikkea mitä nyt tuolla päivystyksessä nyt yleensä kiinteällä ensiapupaikalla kaivataan. Sieltä löytyy haavahoitoa välineitä ja sitten tutkimusvälineitä ja kylmähoitoa kaiken näköistä. Ylhäältä löytyy täältä laatikoista kaiken näköistä lääkettä ja peruslääkettä mitä nyt apteekista sitten saa. Sitten kaiken näköistä pinsettiä ja pihtiä mitä nyt sitten saadaan vaikka punkkeja pois ja tikkuja kaiveltua. Eli meillä on tämmönen toimenpidekirja, mihin sitten kaikki asiakkaat kirjataan, että jos vaikka vakuutusasioiden kanssa tulee jotain, niin tästä näkee sitten, että on meidän ensiapupisteellä käynyt. Ja sitten jos sairaalaa päin joutuu lähtemään, niin sitten tuommoista saatelomakettamista näkee sitten vähän, että mitä on käynyt ja minkälaisia alkumittauksia ollaan tehty. Sitten meillä on täällä laatikosta löytyy haavahoitoa, kaiken näköistä välineitä, ihan tavallista laastaria ja sidetaitosta ja vähän sideharrisoa. Ja sitten on palovammoihin omanlaisia vähän tämmöisiä kipua helpottavia, viidentäviä tuotteita ja haavapuhuttelua ja puhdistuksia sitten täällä. Sitten meillä on täällä tämmöistä kaiken näköistä tutkimusvälinettä, verenpainemittaria ja kuumemittaria ja alkometriä, verensokerimittaria, stetoskooppia ja kaiken näköistä tämmöistä, millä nyt pystyy sitten peruselintoimintoja vähän tutkailemaan. Sitten meillä on täällä tälleen niinku kylmähoitoa, tuki, sidoksia. Muuten vähän isompia sidoksia, kolmioliinaa tämmöistä, mitä nyt räjähdyksien sieltä menoihin ja tämmösiin nivelvammoihin voisi kenties käyttää. Sitten meillä on täällä muutaman mallisia ensisiteitä ja haavahoitoon liittyen vähän huuhteluainetta. Toimii myöskin silmien huuhteluun, oksennuspussia, ensihoitopaperia, saksia ja avaruuspeitettä ja tämmöstä. Sitten toinen semmonen laukku, mikä nyt lähtee aina mukaan, niin on meillä sitten hoitovarusteita tosta, jos pitää ensiapupaikan ulkopuolelta lähteä yleisön joukkuekentälle hoitelemaan potilasta. Meiltä löytyy tästä kannen alta löytyy deppa ja se on meillä sitten aina päivystyksissä mukana, oli iso tai pieni tapahtuma. Kannen sisäpuolelta niin löytyy vähän samoja välineitä kuin mitä tuosta kiinteältä paikaltakin, mutta ei välttämättä ihan niin kattavasti, että kohtuu semmosia tutkimusvälineitä ja muita välineitä, mutta sitten mitä siellä kentällä kaivataan. Lähinnä niinku tämmöiseen hätäensiapuun, henkeä pelastavaan ensiapuun liittyen haavahoitovälinettä ja sen kaltaista. Meillä on tämmöisiä pienempiä laukkuja, mitä sitten, jos meillä on tapahtumissa sitten kiinteitä tai tämmöisiä kentällä liikkuvia partioita, niin sieltä löytyy sitten välineistöä lähinnä hätäensiavun antamiseen. Vähän laastaria, sidostarvikkeita, kylmäpussia, tämmöstä simppeliä välinettä. Siinä oli meidän perus ensiapuvälineistö, mitä meiltä lähtee sitten ensiapupäivystyksiin mukaan.